Suomessa 1979 vuodesta lähtien on vappu ollut virallinen liputuspäivä myös. Ja tunnetaan kansainvälisenä työväenliikkeen juhlana, ja se on lähtöisin 1800-luvun lopulta tämä työväenliikkeen juhlamuoto. Mutta sitten kristillisyydestä. Aikanaan vapun päiväksi sattui myös apostolien Filippuksen ja Jaakobin muistopäivä. Se myöhemmin on siirretty sitten 3. päiväksi toukokuuta. Tässä on siis osa syy siihen, että se on ollut joskus kirkollinen pyhäpäivä, nimittäin ennen vuotta 1774. Ja toinen syy, mistä nimi saa juonteensa, siis tämä vappunimi, tulee nimestä Walburg tai Walburga ja englanniksi Walburg. Tämä Walburg-niminen pyhimys syntyi noin 710 Wessexissä ylimysperheeseen Lounais-Englannissa. Hänet siirrettiin 10-vuotiaana luostariin, jossa häntä valmistettiin lähetystyön tekijäksi. Tuolloin vielä ei-kristillisessä Saksassa. 1748 Walburg matkusti Frankien valtakuntaan Wittenbergiin, nimi on varmasti tuttu teille kaikille, avustamaan Saksan apostoliksi kutsuttua pyhää Bonifatiusta lähetystyössä. Tämä Bonifatius oli tämä Walburgin eno, tai näin kerrotaan perimätiedossa. Laivamatka Englannin kanaalin yli oli myrskyisä ja laiva joutui merihätään. Legendan mukaan Walburg rukoili polvillaan koko ajan laivan kannalla, kunnes laiva saapui satamaan. Sen tähden hän on merimiesten suojeluspyhimys. Vuonna 1761 Walburg siirtyi Heidenheimin miesluostarin johtoon. Tulee tärkeäksi ja vaikutusvaltaiseksi naiseksi koko kristillisessä Euroopassa. Ja hän oli ensimmäisiä naisia, jotka oli tämmöisessä asemassa koko maailmassa. Walburgin kerrotaan tehneen paljon ihmeitä, muun muassa rukouksen kautta. Hän paransi sairaita, tietysti rukouksen kautta. Rauhoitti raivotautisen koiran, pelasti lapsen nälästä 3 tähkällä, pelasti lapsikuumessa olleen äidin. Hän onkin myös suojeluspyhimys sairauksia, raivotautia, nälänhätää sekä katoa vastaan. Sekä sairaiden, vastasyntyneiden ja maanviljelijöiden suojelija. Walburg kuoli 25. helmikuuta 1779 Heidenheimissä, ja 100 vuotta myöhemmin paavi Hadrianus II julisti hänet pyhimykseksi, ja 1871. toukokuuta hänen luunsa siirrettiin Eichstättin Pyhän Ristin kirkkoon. Tästä juontui Englannista lähtöisin oleva Walburgin muistopäivän vappu. Eli tässä on vähän historiaa myös vapulla, ja niin kuin huomaatte, niin meillä on myös kristillistä perimää. Siksi meillä on myös syytä juhlia vappua. Ja ennen kaikkea se suurin syy meillä on, ja tärkein syy on meidän juhlia vappua, että meillä on Jeesus Kristus syntynyt maailmaan vapahtajaksi ja kuollut meidän jokaisen syntien puolesta ristillä kerran. Ja uskomalla hänen me olemme armosta pelastetut iankaikkiseen elämään. Tämmöisiä asioita vapusta. Ikonionissa Paavali ja Barnabas menivät samalla tavoin juutalaisten synagogaan puhumaan, ja heidän puheensa johdosta suuri joukko juutalaisia ja kreikkalaisia tuli uskoon. Mutta ne juutalaiset, jotka eivät uskoneet, lietsoivat suuttumusta muiden kaupunkilaisten keskuudessa ja yllyttivät heitä veljiä vastaan. Siitä huolimatta apostolit viipyivät kaupungissa pitkähkön aikaa. He puhuivat rohkeasti, turvaten Herraan, ja Herra vahvisti armonsa sanan, tunnusteon ja ihmein, jotka tapahtuivat heidän kättensä kautta. Kaupungin väki jakautui kahtia. Toiset olivat juutalaiset, toiset apostolien puolella.
Juutalaiset johtomiehineen, mukanaan suuri joukko kaupunkilaisia, aikoivat jo käydä apostolien kimppuun ja kivittää heidät. Mutta kun nämä huomasivat, mitä oli tekeillä, he pakenivat Lykaonian puolelle, Lystran ja Derben kaupungeissa ja lähiseudulla he sitten julistivat evankeliumia. Tässä on mielenkiintoisia asioita jo tässä heti luvun alussa. Muutamia, mitkä minulle henki halusi tuoda julki tästä, niin tästä ihan ensimmäisestä jakeesta, että Paavali ja Barnabas menivät samalla tavoin juutalaisten synagogaan. Ajatelkaa, he menivät juutalaisten synagogaan, eli ihan sinne tavallaan leijonan luolaan menivät, että minkälainen asenne tavallaan apostoleilla oli tehdä tätä evankeliumin lähetystyötä. Eivät he olleet pelkästään omissa nurkissaan pyörineet tai ajatelleet, missä olisi ehkä sopivampi ilmapiiri, vaan he menivät ihan suoraan sinne leijonan luolaan. Ja sitten tässä toisessa jakeessa heti, mutta ne juutalaiset, jotka eivät uskoneet, lietsoivat suuttumusta. Näin oli silloin Paavali ja Barnabaksen aikana, mutta näin on myös tänä päivänä. Minä olen itsekin törmännyt tähän asiaan, kun tunnustauduin kristityksi ihmiseksi. Sain syntyä uudelleen niin muutama vuosi sitten. Niin tuli semmoista, tai sain törmätä semmoiseen lietsovaankin puheeseen ja ivaan ja pilkkaan myös tällä omalla paikkakunnalla. Että ei tämä asia ole sinänsä muuttunut miksikään 2000 vuoden aikana. Ja täällä sanotaan, että ja yllytivät heitä veljiä vastaan. No minua vastaan nyt ei suoranaisesti ole kukaan yllyttänyt ketään, mutta onhan se tietynlainen sellainen ilkeämielinen puhe esimerkiksi jo lietsontaa. Ei se ainakaan mitenkään rakentavaa se ole. Mutta mitä apostolit tekivät? Siitä huolimatta apostolit viipyivät kaupungissa pitkähköön aikaa. Ei he lähteneet mihinkään, vaikka heitä kohtaan lietsottiin ihan vihaakin. He puhuivat rohkeasti turvaten Herraa. Ja ennen kaikkea voisi sanoa, että he turvaten Herraan puhuivat rohkeasti. Ja Herra vahvisti armonsa sanan, tunnusteon ja ihmeen. Kun me rohkeasti turvaten Herraan julistamme evankeliumia, niin Jumala on meidän puolellamme ja hän antaa meille siunauksen sille työlle ja hän tukee meitä siinä työssä. Jatkaa sitten tätä lukemista. 8. jae. Lystrassa oli mies, joka syntymästään saakka oli ollut rampa, jaloistaan voimaton, eikä ollut koskaan kyennyt kävelemään. Mies istui kuuntelemassa Paavalin puhetta, kun Paavalin katse pysähtyi häneen. Paavali huomasi, että mies uskoi voivansa parantua. Hän sanoi kovalla äänellä, nouse seisomaan, oikaise jalkasi. Mies hypähti pystyyn ja käveli. Kun ihmiset näkivät, mitä Paavali oli tehnyt, he huusivat Lykeonian kielellä. Jumalat ovat ihmishahmossa tulleet alas meidän luoksemme. He kutsuivat Barnabasta Zeukseksi, Paavalia taas Hermesekseksi, koska hän oli heistä kahdesta se, joka puhui. Kaupungin ulkopuolella olevan Zeuksen temppelin pappi toi härkiä ja seppeleitä portille toimittaakseen uhrin yhdessä väkijoukon kanssa. Mutta kun apostolit Barnabas ja Paavali kuulivat tästä, he repivät vaatteensa ja ryntäsivät väkijoukon keskelle huutaen. Mitä te oikein teette? Ihmisiä me vain olemme, samanlaisia kuin te. Me julistamme teille hyvää sanomaa ja kehotamme teitä luopumaan näistä tyhjänpäiväisistä jumalista ja kääntymään elävän Jumalan puoleen, hänen, joka on luonut taivaan ja maan ja meren ja kaiken, mitä niissä on.
Menneiden sukupolvien aikana hän on sallinut kaikkien kansojen kulkea omia teitään, mutta silti hän ei ole jättänyt antamatta todistusta itsestään. Hän on tehnyt teille hyvää, hän on antanut vettä taivaalta ja sadon ajallaan. Hän on ravinnut teidät ja täyttänyt teidät ilolla. Näin puhuen he vaivoin saivat kansan estetyksi uhraamasta heille. Antiokiasta ja Ikonionista tuli kuitenkin juutalaisia, jotka taivuttivat kansan puolelleen. Paavalia kivitettiin ja hänet raahattiin kaupungin ulkopuolelle, koska hänen luultiin kuolleen. Mutta kun opetuslapset kerääntyivät hänen ympärilleen, hän nousi maasta ja palasi kaupunkiin. Seuraavana päivänä hän lähti Barnabaksen kanssa Derbeen. Tästä rammasta miehestä. Raamatussahan sanotaan näin, että usko voi siirtää myös niitä vuoria. Tämä mies uskoi parantumiseensa ja hän parantui. Ajatelkaa sitä. Se voi olla myös uskon kysymys se. Mutta tämä on mielenkiintoista tämä, että Paavali ja Barnabasta meinattiin ruveta palvomaan oikein jumalina, kun heidän kauttaan tämmöinen ihmeteko tapahtui. Mutta mitä siihen Paavali sanoikaan? Mitä te oikein teette? Ihmisiä me vain olemme samanlaisia kuin te. Paavali ja Barnabas oli ihan tavallisia ihmisiä. Ja moni teistä tietää ja muistaa heidän taustansa myös minkälaisia ihmisiä. Varsinkin Paavali oli ollut taustalta. Mutta silti heidän kauttaan tapahtui ihmetekoja ja tunnustekoja. Ja se ydinsanoma tässä tekstissä on myös sekin, että Paavali antoi kaiken kunnian Jumalamme. Paavali sanoi, että mehän vain julistamme teille hyvää sanomaa ja kehotamme teitä luopumaan näistä tyhjänpäiväistä jumalista ja kääntymään elävän Jumalan puoleen, hänen, joka on luonut taivaan ja maan ja meren ja kaiken, mitä niissä on. Tässä voisi Paavali sanoa ihan meille kaikille ihan myös senkin, että meidän täytyisi luopua kaikesta tyhjänpäiväisestä, ei pelkästään jumalista. Meidän ihmisten elämässä on paljon monesti semmoisia epäjumalia. Ne ei ole mitään henkiolentoja. Ne voi olla ihan esineitä tai se voi olla raha esimerkiksi. Tai ahneus. Mutta Paavali ainakin kehottaa meitä luopumaan kaikesta tyhjänpäiväisestä. Ja hän kehottaa kääntymään elävän Jumalan puoleen. Hän tässä vielä toteaa, että tämä Jumala, jonka puoleen meidän on hyvä kääntyä, niin se on kaikki valtias ja kaikki voipa. Hän on luonut taivaan ja maan ja meren ja kaiken, mitä niissä on. Jumala on kaiken alku. Kaiken luomatyön alku. Ja hän on tehnyt teille hyvää. Hän on antanut vettä taivaalta ja sadon ajallaan. Hän on ravinnut teidät ja täyttänyt teidät ilolla. Sellainen Jumala meillä on. Meidän on hyvä muistaa, että meidän Jumalamme antaa meille kaiken ajallaan. Niin kuin tässä sanotaan, että sadon antaa ajallaan. Satoa voi olla hyvin monenlaista. Me kylvämme sitä satoa ympäristöömme varmasti joka päivä, mutta me saamme myös siitä palkan myös ajallaan. Ja Jumalalla on kaikelle oma aikansa. Niin kuin tälle sadollekin myös, kaikelle ihmisen elämässä. Hän haluaa myös meille opettaa kärsivällisyyttä, että me malttaisimme odottaa ja kasvaisimme siihen, mitä Jumalalla on meille varustettuna. Sitten tämä teksti jatkuu niin, että Paavalia kohtaan hän suututti. Ei tämä ollut ensimmäinen kerta eikä viimeinen kerta. Paavali jopa kivitettiin.
ja hänet raahattiin kaupungin ulkopuolelle, koska hänen luultiin kuolleen. Mutta mitäs Paavali teki? Tässä on hyvä kuvaus siitä, että meille voi tulla evankeliumia julistaessamme, kertoessamme Jeesuksesta Kristuksesta niitä takapakkeja. Meitä voidaan ainakin henkisesti kivittää paljonkin ja yrittää saada jopa raunioiksi. Sieluvihollinen tekee paljon työtä sen eteen, että hän saisi meitä latistettua, että me emme puhuisi näistä asioista ja me levittäisi ilosanomaa. Mutta meidän ei pidä siitä masentua. Paavolikaan ei masentunut eikä lannistunut. Mitäs hän teki? Hän nousi maasta ja palasi kaupunkiin. Sellainen oli Paavali. Ja hyvä myös meillekin esimerkkinä. Paavali ja Barnabas julistivat Derbessä evankeliumia ja saivat monet kääntymään opetuslapsiksi. Sitten he palasivat Lystraan, Ikonioniin ja Antiokiaan. Rohkaisivat opetuslapsia ja kehottivat heitä pysymään uskossa. He sanoivat, Jumalan valtakuntaan meidän on mentävä monen ahdingon kautta. Kullekin seurakunnalle he valitsivat vanhemmat ja rukoiltuaan ja paastottuaan he jättivät opetuslapset Herran turviin, hänen, johon nämä nyt uskoivat. Kuljettuaan sitten Pisidian halki Paavali ja Barnabas tulivat Pamfyliaan. He julistivat sanaa Perkessä ja jatkoivat matkaansa Attaliaan. Sieltä he purjehtivat Antiokiaan, mistä heidät oli annettu Jumalan armon haltuun siihen työhön, jonka he nyt olivat saattaneet päätökseen. Perille saavuttuaan he kutsuivat seurakunnan koolle ja kertoivat, että Jumala oli heidän kauttaan tehnyt suuria tekoja ja että hän oli muillekin kuin juutalaisille avannut uskon oven. He viipyivät sitten jonkin aikaa opetuslasten keskuudessa. Meidän on hyvä rohkaista myös kanssa veljemme ja siskojamme tässä työssä, niin kuin Paavali ja Barnabas rohkaisivat opetuslapsia ja myös kehoittivat heitä pysymään uskoissa. Ja kehotuksen ydinsanoma oli se, Jumalan valtakuntaan meidän on mentävä monen ahdingon kautta. Meille ei ole luvattu helppoa tietä Jumalan valtakuntaan. Se kulkee monen ahdingon kautta, mutta meidän palkintomme oleva kerran suuri. Tähän meidän on hyvä varautua tähän ja tiedostaa tämä asia. Ja perille saavuttuaan he kertoivat, että Jumala oli heidän kauttaan tehnyt suuria tekoja. Ja että hän oli muillekin kuin juutalaisi avannut uskon oven. Meidän on hyvä myös kertoa muillekin kuin seurakuntalaisille, että Jumala on meidän kauttamme tehnyt suuria tekoja. Se on jo äärettömän suuri teko, että hän on uudesti synnyttänyt ihmisen. Meidän on hyvä kertoa siitä toisille ihmisille. Ja mitä hyvää kaikkea Jumala on meille antanut. Ja minä luulen, että Paavali ja Barnabaskin tekivät se oikein iloiten ja riemuiten. Eivät he varmaan vaan ohimennen sanoneet, että no, minä olen uudesti syntynyt. Vaan heillä oli ilosanoma myös seurakunta. Ja meillä on myös se ilosanoma levitettävänä kaikkeen maailmaan. Sillä se on muillekin kuin juutalaisille. Jumala aukkaa sen oven jokaiselle ihmiselle, joka huutaa hänen nimensä. Amen. Jotenkin mukavaa olla täällä tänään. On ensimmäistä kertaa tässä rakennuksessa. Ja teillä on hieno kirkko. Jotenkin, kun mä kuulin siitä, että, tai mua pyydettiin niin kuin puhumaan tässä, just tässä tilaisuudessa, niin musta tuntui siltä, että heti Pyhä Henki laski sydämelle sen, että tämä on jotenkin tärkeä hetki, vielä niin kuin jotenkin erityisen tärkeä hetki. Mun tarkoitus ei ole niin kuin jotenkin lisätä sun tietoa tai jotenkin, mä en edes puhu asioista, missä sä et olisi kuullut aikaisemmin, varsinkin meidän omat seurakuntalaiset Kiteellä on varmaan osa näistä asioista ihan munkin suusta jo aikaisemmin kuullut. Mä toivoisin sitä, että kun sä kuulet, mitä mä puhun,
niin sä et mietti sitä, että onko tämä jotenkin semmoista, mitä mä tiedän, tai että on kuullut tämän asian, tai tämä ei koske mua. Vaan mietit sitä, että onko tämä totta mun elämässä. Koska mä oon tosi vakuuttunut siitä, mä tiedän sen, että se mitä mä puhun, niin on ihan meille kaikille. Se ei ole joillekin vaan niin kuin erityisen hyville uskoville tai erityisen pitkälle niin kuin uskossa päässeelle, vaan se on ihan jokaiselle, niin kuin pienimmästä suurimpaan. Vaikka olisit just tullut uskoon, niin tämä on sulle. Jaakobin kirje 4. luku ja 8. Se alku menee näin, että lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Ja voitaisiin nyt hetki pysähtyä tässä rukoilemaan ja ihan niin kuin sydämessä ihan oikeasti lähestyy Jumalaa. Ja luottaa siihen, että hän kyllä lähestyy meitä. Pyhä Henki, mä pyydän, että sä tuut tähän niin kuin tilanteeseen. Mä pyydän, että sä jotenkin ihan yllätät meidät. Mä en tiedä, millä odotuksilla itse kukin on tullut tähän tilanteeseen, mutta sä oot tullut tänne kohtaamaan meitä. Ja sä vaan odotat, että me lähestytään sinua ja me halutaan nyt tässä hetkessä tehdä se. Isä, mä pyydän, että sä niin kuin, jos jonkun sydämessä jotain esteitä sun ja niin kuin hänen välillä, niin isä, paljasta ne. Kiitos siitä, että tässä hetkessä me voidaan niistä luopua. Jos jollain on anteeksi antamattomuutta, kiitos siitä, että sä annat voiman antaa anteeksi. Ja jos jollekin joku muu asia on tärkeämpi kuin sinä, niin Pyhä Henki, puhu nyt. Kiitos Jeesus. Tuossa tai rukoilenkin sitä, että Jumala saisi puhua meille. Ja siitä mä haluan tänään puhua. Siitä, että Jumala haluaa puhua meille. Raamatun ihan alussa kerrotaan siitä, kun Jumala loi ihmisen. Ja Jumala loi ihmisen kaltaisekseen. Mä en ole tähän päivään mennessä oikein vielä niin kuin pystynyt käsittämään sitä, että mitä se oikeasti tarkoittaa, että Jumala on luonut meidät kaltaisekseen. Jotain siitä on ymmärtänyt ja on ymmärtänyt sen, että Jumala oikeasti loi meidät olemaan yhteydessä hänen kanssaan. Hän antoi meille kyvyn, jota hän ei antanut kenellekään muulle tai niin kuin millekään muulle luodulle. Kyvyn puhuu, kyvyn keskustella. Kyvyn niin kuin kuulla ja ymmärtää. Ja hän antoi sen just sen takia, että me voitaisiin puhua hänen kanssaan ja voitaisiin kuulla, kun hän puhuu meille. Johannes 10:27 on semmoinen, se on yksi mun lempiraamatun paikka. Mutta se niin kuin kertoo sen, että tämä ei ole vaan jollekin erityisen niin kuin pitkälle uskossa olleelle tai jollekin, vaan se on meille kaikille. Siinä sanotaan, minun lampaani kuulevat minun ääneni, minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Minun lampaani kuulevat minun ääneni. Toisin sanoen, sinuun on rakennettu niin kuin sisäisesti kyky kuunnella Jumalaa. Se kyky annettiin jo silloin, niin kun ihminen luotiin. Ja se on sieltä niin kuin siirtynyt sulle. Minun lampaani kuulevat minun ääneni, minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Että me voitaisiin seurata Jumalaa, niin meidän niin kuin tarvii kuulla hänen äänensä. Ja mä ymmärrän sen, että niin kuin tämä asia on vaikea monille. Mä muistan, mä oon tällä hetkellä Kiteen vapaaseurakunnan työntekijä. En sano tällä hetkellä, kun olisi jotain muita suunnitelmia, mutta niin kuin vasta tämän vuoden alusta ollut. Mä oon Joensuussa tehnyt nuorten parissa työtä jo pitempään. Ja meillä on siellä semmoinen, no se alkoi niin kuin nuorisokahvilana, se kahvilapuoli jäi siitä pois, mutta niin kuin tila, missä minne nuoret tulee viettämään aikansa. Ja mä muistan erityisesti yhden nuoren. Siis ihan, hän oli ihan uskossa oleva nuori, mutta hän tuli puhua mulle yhden illan jälkeen siitä, että
hänellä ei niin kuin kuule Jumalan ääntä. Ja tämä oli hänelle tosi vaikea asia ja me siitä niin kuin puhuttiin. Ja mulla on ollut ilo seurata niin kuin hänen elämää siinä, että siitä, että hän koki, että hän ei kuule Jumalan ääntä, niin tänä päivänä hän opettaa muita tästä asiasta ja joskus jopa niin kuin muistuttaa muakin siitä, että hei, että niin kuin kysytään ensin, mitä Jumala on mieltä. Hän piti sitä asiaa ihan mahdottomana, että ei niin kuin Jumalaa voi kuulla, ja hän ajatteli, että, ei, että se on jotenkin semmoinen asia, että niin kuin, ei meidän oikeastaan silleen edes tarvitse kuulla Jumalaa. Se, niin kuin, mulle tuottaa suurta kipua se, että tästä asiasta opetetaan näin. Ja niin kuin uskovat jotenkin toisilleen puhuu siitä, että Jumala on vaikea kuulla, häntä on niin kuin vaikea ymmärtää. Mutta se ei pidä paikkansa. Ja mä ymmärrän sen nyt, kun mä tässä puhun, niin vihollinen tuo sun mieleen kaiken maailman ajatuksia ja niin kuin syitä siihen, että miksi just sä et vois kuulla Jumalaa. Mutta sä voit aloittaa tänään. Ja mä en lupaa, että sä niin kuin just tänään alat kuulla Jumalaa silleen ihan hirmu selkeästi. Mutta mä uskon sen, että sä kuulet. Ja niin kuin sitä mukaan, kun sä tutustut Jumalaan paremmin, ja tämä niinku puhuminen ja keskustelu on siinä hyvin isossa osassa, niin Jumalan ääni selkeytyy. Ja itse asiassa, niin kun, tai se niin kun mistä itse asiassa tässä puhun, on se, että on mahdollista tuntea Jumalan niin läheisesti, että hän kutsuu sinua ystäväksi. Ja että sä voit oikeasti kokea, että hän on ystävä sulle. Mutta se ei tule se, niin kun, tavallaan automaattisesti ja se ei ole semmoinen asia, että meistä ei niin kun, synny Jumalan ystäviä, vaan kun me vietetään hänen kanssa aikaa, kun me ollaan hänelle kuuliaisia, niin tulee se päivä, että hän kutsuu meitä ystävikseen. Mä tiedän, että se on valitettavan harvinaista tänä päivänä, mutta se niin kun, ei ole harvinaista sen takia, ettei Jumala haluisi sitä, vaan kyse on siitä, että niin kuin me jotenkin eri tavoilla pidetään Jumala kaukana. Me ihmisinä, niin kuin jos me tehdään jotain asiaa paljon, niin me ruvetaan haluamaan sitä asiaa. Se, millä me ruokitaan itteemme, on se, mitä meidän sydän haluaa ja janoo. Ja jos me ruokitaan itteemme Jumalan puheella, niin me ruvetaan haluamaan, ei vain Jumalan puhetta, vaan niin kuin häntä. Mä muistan tilanteen, kun mä olin 18-vuotias. Mä olin just tullut Joensuun vapaaseurakunnan nuorten leiriltä. Olin tullut kotiin. Ja mä en tiedä, niin kuin, tavallaan tiedä kaikkea, mikä johti siihen tilanteeseen. Mä muistan sen tunteen, mikä mulla oli sisällä. Jotenkin mun niin kun sisäiset silmät avautui näkemään mun elämän tyhjyys. Mä olin itse asiassa aina pitänyt itteeni uskovana. Mutta siinä hetkessä mä tajusin sen, että en mä edes tunne Jumalaa. Mä tajusin sen, että niin kun mä itse päätän mun oman elämän asioista. Ja tajusin sen, että se mitä mä, niin kun, millä tavalla mä elin, niin se oli hyvin itsekästä. Mun elämässä ei ollut semmosia, niin kun, jotain niitä voisi luokitella semmosia suuria syntejä, joita monesti nostetaan, että niin kun, Jumala pelasti siitä tai tästä. Mun synti oli se, että mä olin oman elämäni niin kun, Herra. Ja mä tajusin sen, että mun elämä on ihan tyhjää. Mulla oli sinänsä kaikki asiat ihan hyvin. Mulla oli perhe, joka rakasti mua. Olin just kirjoittanut ylioppilaaksi ja niin kun elämä oli eessä. Mut siinä kun mä tulin mun omaan huoneeseen, niin mä muistin Raamatun, jonka mun mummo oli antanut mulle jo niin kun seurakuntakoulun leirin jälkeen.
Mä en ollut sitä juurikaan lukenut ihan niin kuin yksittäiskertoja niiden vuosien aikana. Mutta silloin mä otin sen Raamatun käteen ja aloin lukea. Ja siitä hetkestä eteenpäin mä aloin tutustua Jumalaan. Mä muistan ne tilanteet, kun niin kun mä luin Raamattua ja niin selkeästi Jumala puhui mulle. Ja siitä se sitten myöhemmin kehittyi niin, että niin kun mä pystyn, tai aloin kuulla Pyhän Hengen äänen ihan sisimmässäni, ihan suoraan. Ja on ollut tilanteita, että on pystynyt keskustelemaan Jumalan kanssa ihan niin kuin pitemminkin. Tässä en yritä niin kuin jotenkin nostaa itteni korokkeelle, vaan sanon vaan sitä, että tämä, mistä mä puhun, on ihan tavallista. Se ei välttämättä tunnu tavalliselta, koska se on valitettavan harvinaista, mutta se on tavallista siinä mielessä, että se on varattuna meille jokaiselle. Se ei ole joillekin, joilla on profetaalinen kutsu. Se ei ole joillekin, joille Jumala käyttää vaikka niin kuin profetoinnin tai muiden tiedonsanojen tai tämmöisen armolahjien kautta. Vaan se on tarkoitettu ihan siihen, että minä ja hän voidaan kommunikoida. Mä en tiedä, pystyisitkö sä kuvittelemaan sitä, että jos sä et vaikka sun puolison kanssa pystyisi puhumaan, te ette ymmärtäisi toisianne. Se suhe ei voisi olla kauhean läheinen. Mä yritin tuossa penkissä miettiä, että miten pitkä aika tästä, niin kuin mitä mä nyt aion kertoa, on. En suoraan sanottuna muista, siitä on varmaan jo 10 vuotta. Mä olin matkalla Thaimaassa. Mukana oli mun veli ja yksi meidän kaveri. Me yhtenä päivänä päätettiin, että lähdetään katsoa vesiputousta. Ja silloin, niin kun, mä en tiedä, oli varmaan ollut aika kuivaa tai jotain, niin se vesiputous, minne me mentiin, niin ei yhtään näyttänyt siltä, miltä me muistelin, että vesiputoukset näyttää. Vaan meidän piti, niin kun, siis siinä ei ollut kovin paljon vettä, kiivetä aika korkealle. Että, tai no, siis niin kun mitä tavallaan korkeammalle kiipeä, niin sitten siellä sitä vettä alkaa löytyä. Ja jos on hyvin runsaat sateet, niin sitten ne vesiputoukset niin kun, tulee alemmaksi. Piti niin kun, kiivetä vuoreriin, että ylöspäin. Kunnes me tultiin semmoisen niin kun, vesialtaan kohdalle, missä niin kun me katsottiin siitä, että siitä olisi parempi ylittää se vesiallas ja sitten sieltä niin kun jatkaa sitä toista puolta ylöspäin. Mä kun astuin siihen vesialtaaseen, niin mä heti tunsin sen, että niin kun tää vesi virtaa yllättävän voimakkaasti, paljon voimakkaasti, kun se näytti siltä, että se melkein seisoo se vesi. Ja siihen oli niin kun vesi ajan saatossa tehnyt semmoisen kivimuurin, jonka se vesi vähän niin kun ylitti. Ja mä heti huomasin, kun mä tulin siihen kivimuurin luo, että tossa, niin kun jos tohon kohtaan menee, niin se vesi virtaa paljon kovemmin kuin missä muualla. Ja olin, just ajattelin sanoa mun kaverille, että älä vaan nouse ton päälle, koska se voisi niin kun houkutella, että helpompi kävellä kivimuuria pitkin sen veden yli. Ja mun kaveri, kun mä olin käännyin, hän tuli mun takana, mä käännyin taaksepäin ja ajattelin, että nyt aion sanoa hänelle. Mä katsoin, että hän oli just nostamassa jalkaa siihen kivimuurin päälle. Ja sillä hetkellä niin kuin se vesi imasi hänet. Mä sain niin kuin ihan vaan refleksinomaisesti otettua häntä käestä kiinni. Mutta siitä ei ollut paljon apua, se vesi imasi meidät molemmat. Me ei niin kuin kovin pitkää matkaa menty siinä vedessä, ihan vaan siis puhutaan joistain metreistä. Hän jäi niin kuin toisen kiven päälle vähän niin kuin kiinni ja mä jäin toisen kiven päälle sille, että se vesi virtasi sille, että mä jouduin pitelemään siitä kivestä niin kuin, ja koko ajan mietin, että milloin mä tässä putoan. Ja siinä ehkä niin kuin noin 10 metrin päästä meistä oli semmoinen siis vesiputouksen pudotus. Niin korkea, että en tiedä mitä olisi tapahtunut, jos siitä olisi mennyt. Se oli vielä ihan niin kuin kivikkoa siellä alla. Siinä hetkessä mä heti kysyin, että Jumala, mitä mä teen? Ja saman tien Pyhä Henki vastasi, nouse seisomaan. Ja ennen kuin mä edes tajusin, mä nousin seisomaan.
Ja kun mä nousin seisomaan, niin mä huomasin sen, että niin kun, vaikka se oli ihan mun omaa järkeä vastaan, että miten nousta seisomaan, kun hyvä, että mä pysyn tässä, niin kun mä pitelen siitä käsillä siitä kivestä. Mä kuitenkin huomasin sen, että kun mä nousen seisomaan, niin itse asiassa virtaus tuntuu vähemmän, koska se niin kun osuu mun jalkoihin eikä koko mun ruumiiseen. Jokainen. Siinä hetkessä mä en olisi tuommoista pystynyt ajattelemaan, enkä ole koskaan ollut semmoisessa tilanteessa, että olisin ruvennut miettimään sitä etukäteen, että mitä mä teen, jos meinaan niin kuin pudota vesiputoukseen. Se, miksi mä kerroin sulle ton, on se, että kun sä oot tutustunut Jumalaan, kun sä oot niin kuin ihan normaali arjessa puhunut hänen kanssaan, oppinut kuulemaan hänen äänensä, niin kun tulee sitten tosi tilanne, niin sä kuulet. Ja sä saat häneltä avun. Ja se ei ole vaan semmoinen, että niin kun tavallaan toivoisi, että Jumala auttaa, vaan sä tiedät sen, että hän on siinä. Mä kun mietin sitä tilannetta jälkeenpäin, niin missä vaiheessa mua ei pelottanut, vaikka niin kun, mä varmaan nyt niin kun jälkeenpäin ajattelen, mua pelottaa se tilanne, mutta niin kun, siinä hetkessä. Ja kun Jumala puhuu, niin mä en hetkeäkään epäily. En ruvennut miettimään, että puhuuko Jumala tässä. Vaan mä tiesin, että hän puhuu. Mä olin oppinut jo niin kun, luottaa hänen ääneensä. Toinen tilanne. Mä muistan, että mulla oli semmoinen tilanne elämässä, mä tarvitsin työpaikkaa. Ja sitten niin kuin rukoilin sitä, että minne mun pitäisi mennä. Mä olin siviilipalveluksen suorittanut Joensuun keskussairaalalla ATK-puolella. Ja sitten se tuli mun sydämelle, että mun pitäisi sinne mennä ja kysyä sieltä töitä. Mä asun siinä ihan sairaalan lähellä ja siinä kävellessä sinne mä jo niin kuin mietin sitä, että niin kuin, tavallaan itse tuskailin sitä, että saanko mä töitä, että miten mä nyt yhtäkkiä menen vaan kysymään, että onko teillä töitä. Siinä sisimmässä mä koin, kun Jumala puhuu. Hän vähän niin kuin kysyi multa, että Samuli, kuka päättää, niin kuin, saatko sä töitä? Sen osaston päällikkö, johtaja vai hän, Jumala? Mä kun menin juttelemaan tämän johtajan kanssa, niin hän sanoi mulle suoraan, että meillä ei ole töitä. Ja kaikki, niin kuin jopa kesätyöpaikatkin, on täytetty sille vuodelle. Mutta sisimmässäni mä tiesin, että mä en usko, että hän tahallaan valehteli, mutta mä tiesin sisimmässäni, että nyt tämä ei pie paikkaansa. Jumala on sanonut niin kuin mulle toisin. Ja siinä ei mennyt monta viikkoa, kun sieltä sitten soitettiin, että meillä olisikin sulle töitä. Me tarvitaan niin kun se, että me kuullaan Jumalaa, että me voidaan elää arkea Jumalan johdatuksessa. Tosi moni niin kun haaste tai ongelma meidän elämässä me olisi voitu välttää sillä, että me olisi kuultu Jumalaa. Ja tietysti oltu kuuliaisia sille, mitä me puhutaan. Mä en oikein tiedä, että mitä niin kun, tohon voi sinänsä lisätä, koska Jumalan äänen kuulemista kukaan, tai Jumalan tuntemista ylipäätään kukaan ihminen ei voi siirtää toiselle ihmiselle. Nyt kun sä kuulit nää, tai oot kuullut, mitä mä tässä puhun, niin se ei jotenkin tarkoita, että suhun yhtäkkiä on tullut kyky kuulla Jumalaa. Jumalan tuntemista, tai niin kuin siis silleen, että sä kuulisit Jumalaa juurikaan sen paremmin, kun oot kuullut, kun tulit tähän tilanteeseen. Ehkä jotain mahdollisesti vihollisen valheita siitä, että sä et vois kuulla, Jumala on katkassut tai ottanut pois. Mutta mä en voi siirtää sulle Jumalan tuntemista. Siihen ei ole mitään oikotietä. Jokainen meistä tutustuu Jumalaan henkilökohtaisesti. Ja se tapahtuu hyvin pitkälle kahden kesken Jumalan kanssa. Tällaiset yhteiset kokoontumiset,
Jumalan palvelukset ja niin edelleen. Ne on hyviä tilanteita, ne auttaa meitä. Mutta niin kuin pelkästään niiden avulla sä et tutustu Jumalaan. Tuossa Aulis puhuu vähän siitä, että miten tärkeä olisi, että me kerrottaisiin muille. Ja kun mä tässä mietin sitä, että niin kun ihan oikeasti, miten erilaista on kertoa muille silloin, kun sä tunnet Jumalan. Sä tiedät, niin kun, mistä sä puhut, kenestä sä puhut. Sulla ei ole epäilyksiä niin kun sen suhteen. Ja niissä tilanteissa, kun sä kohtaat ihmisiä, niin sä voit kääntyä niin kun sisäänpäin ja kuunnella, että mitä Pyhä Henki haluaa sanoa näille ihmisille tai mitä hän haluaa tehdä. Mä joskus mietin sitä, että tämä on kuullut tämmöisiä niin kun kertomuksia siitä, että Jumala on puhunut joillekin ihmisille, vaikka että heidän pitää mennä johonkin tiettyyn paikkaan ja tiettyyn aikaan ja sitten he kohtaa siellä ihmisen. Tai jopa niinkin, että joku on ollut tekemässä itsemurhaa ja niin kun he tulee just viime hetkellä pysäyttämään sen. Mä joskus niin kun tuskailin Jumalan kanssa sitä, että Jumala, niin kun, miksi mun elämässä ei tapahdu tämmöistä? Mä olin siinä vaiheessa jo oppinut oikeasti kuulla Jumalaa. Niin mä ihmettelin sitä, että Jumala, no sä voisit puhua. Ja jotenkin mulla oli semmoinen niin kun syytös sisimmässä, että tavallaan että se vika on mussa, että varmaan Jumala on puhunut, mutta mä en ole kuunnellut. Mutta siinä hetkessä Pyhä Henki sanoi, että Samuli, en mä koskaan niin kun kutsunut sua semmoiseen. Ja se, mitä mä tässä puhun, niin sun ei ole tarkoitus kopioida sitä niin kuin suoraan sellaisenaan omaan elämään, vaan ottaa se niin kuin periaate tai jotenkin ymmärtää se, että Jumala haluaa puhua sulle. Ja se, miten hän tekee sen, niin voi olla hyvin erilaista niin kuin eri ihmisillä. Jumalan puhe ei ole sitä monestikaan, että me niin kuin korvilla kuullaan Jumalaa. Kyllä tämmöisiäkin ihmisiä on, ja mä en halua niin kuin sitä sulkea pois, mutta Jumala puhuu hyvin eri tavoilla. Raamatun kautta, sanoilla, sanattomasti, kuvilla, laulujen kautta, luonnon kautta. Niin kuin on niin monia keinoja, mä en tässä rupea luottelemaan, että mä en halua rajoittaa sitä, miten Jumala voi sulle puhua. Mulle itselle on hyvin luontaista se, että mä voin vaan niin kuin ikään kuin kääntyä sisälle päin. Ja mä tunnistan, että Pyhä Henki on mun sisällä. Ja kuunnella, mitä hän haluaa sanoa. Ja sinänsä mä uskon siihen, että tää on niin kuin hyvin samankaltaista monille meistä. Mä oon lukenut monia elämänkertoja. Tai nyt niin kuin viime aikoina enemmän kuunnellut. Asun Joensuussa ja mulla on melkein tunnin ajomatka silloin aina kun menen Kiteelle. Siinä on hyvin aikaa kuunnella. Niin, tavallaan niistä on ilo nähdä se, että miten Jumala puhuu näille ihmisille. Ja ihan niin kuin, tavallaan siihen on helppo samaistua, koska se niin kuin toistuu niissä hyvin monissa. Se tapa, jolla Jumala puhuu. Mä olin tänään tuossa iltapäivällä nukuttamassa meidän nuorimmaista Noomia. Niin kun me yleensä tehdään niin, että vaunuilla häntä kuljetetaan pitkin katuja, kunnes hän nukahtaa. Joskus niin kun hän nukahtaa nopeasti. Tänään hän ei nukahtanut niin nopeasti. Mä tein tavallista pitemmän lenkin. Ja siellä kun kävelin, niin yhtäkkiä mä rupesin katsoa yhtä katua ja mä koin, että niin kuin Jumala sanoi, että käänny tolle kadulle. Ja mä käännyin. Ja kun mä käännyin sille kadulle, mä tajusin, että en mä asu edes, mulla ei ole edes hirveän pitkä matka tähän, varmaan alle 0,5 kilometriä tai ehkä kilometri, en osaa tarkalleen sanoa, sille kadulle. Mutta mä en ollut koskaan sitä katua pitkin kävellyt. Ja Pyhä Henki sanoi mun sydämelle, että kukaan tällä kadulla ei tunne mua.
Ja se jotenkin pysäytti mut, koska mä ajattelin, että mä en asu edes kovin kaukana tästä. Ja tässä ei ole ketään, kuka tuntisi Jumalan, niin kuin tällä kadulla. Se on semmoista omakotitaloalue, että mä en tiedä paljon siinä asuisi ihmisiä. Kymmeniä, satoja, joitain. Mutta kuka kertoo heille, siis näille ihmisille, jos me ei kerrota? Ja niin kun yksi asia, mitä tapahtuu siinä, että kun me tutustutaan Jumalaan, niin hän laskee sitä niin kun omaa sydämen hätää ihmisistä, jotka ei tunne häntä meille. Se on oikeastaan tietyllä tavalla ihan niin kuin hyvä mittari siinä, että miten hyvin tuntee Jumalaa, koska ei voi sanoa, että tuntisi Jumalaa, jos ei ole hätää ihmisistä, jotka ei tunne häntä. Se on jotain semmoista, niin kuin, jos mä oon ihan rehellinen, niin se hätä ei ole mitenkään miellyttävä. Se ei ole semmoinen, että mä niin kuin aina ilolla kannan sitä. Se on monesti semmoinen niin kuin tuska sisimmässä siitä, että ihmiset ei tunne Jumalaa. Tai, ja monesti jopa niin, että niin kuin seurakunnassa on ihmisiä, jotka on käynyt pitkään seurakunnassa ja he ei silti tunne Jumalaa. Kun sä alat tutustua Jumalaan, niin Jumala laskee sulle tätä hätää. Se hätä niin kuin on luonnollista tavallaan, että on hätää oman perheen jäsenistä. Mä uskon, että niin kuin on harvassa ne vanhemmat, joilla ei ole hätä omista lapsista, jos on perheessä lapsia, jotka ei tunne Jumalaa. Mutta ne ihmiset meidän ympärillä, Jumala kutsuu meitä siihen, että me kerrottaisiin heille. Ja se, miten mä niin kun rohkaisen sua tähän, on se, että tutustu ensin Jumalaan. Ja hän kyllä kertoo sulle, niin kuin kelle sun tulee kertoa. Hän laskee sun sydämelle ne ihmiset, ketä niin kuin hän haluaa, että sä kohtaat. Tuonne meille Kiteelle, on niin kuin, mä oon Kiteen vapaaseurakunnan työntekijä. Sinänsä mä uskon siihen, että niin kuin, tai kun mä rukoilin sitä, että Jumala anna näkyy sille, että mitä me tehdään Kiteen vapaaseurakuntana. Ja Jumala antoi. Ja mä en usko, että se koskee pelkästään Kiteen vapaaseurakuntaa. Mä en tiedä, miten laajalle se koskee, mutta ainakin niin kuin Kiteen uskovia se koskee. Pyhä Henki laski mun sydämelle ihan yksinkertaisen niin kuin tavan. Jos jokainen seurakuntalainen, ja nyt jos ajatellaan niin Kiteen vapaaseurakuntaa, niin se joukko, ketä meitä kokoontuu esimerkiksi sunnuntaisiin, on hyvin, hyvin pieni. Että voisi arvioida, että tällä hetkellä niin kuin ei paljon päälle 20. Mutta jos näistä meistä niin kuin 20 ihmisestä tavoittaa yhden kiteeläisen vuodessa, ja sitten tietysti niin kun opetetaan tätä kaikille eteenpäin, ketkä tavoitetaan ja ketkä tulee uskoon. Niin ei mene kuin 12 vuotta. Ihan siis näin yksinkertaisesti, jokainen tavoittaa vain yhden. Menee vain 12 vuotta siihen, että koko Kite on tavoitettu. Ja tämä nyt on tietysti optimaalinen tilanne, että ihan jokainen uskos. Mutta meidän ei tarvitse olla huolissaan siitä, että uskooko ihmiset vai ei. Tai niin kun, se ei ole meidän tehtävä. Meidän tehtävä on olla kuuliaisia sille, mitä Jumala puhuu, totella häntä. Vaan hän antaa kasvun. Otan tässä itse ensimmäinen korinttolaiskirje 3. luku. Jae 7 sanoo näin, että niin ei siis istuttaja ole mitään, eikä kastelijakaan, vaan Jumala, joka kasvun antaa. Vaan Jumala voi antaa kasvun. Mä niin kuin tiedostan sen. Toiset ihmiset saa elämässään kokea hyvin paljon sitä, että tavallaan nähdään hedelmää ympärillään. Ja toiset
vähemmän. Mutta se ei ole se mittari, millä niin kuin meidän kuuluisi mitata. Jumala katsoo meidän sydämeen. Ja hän vaan pyytää meitä ole kuuliaisia sille, mitä hän pyytää meitä tekemään ja mihin hän meitä kutsuu. Kaikki vertailu on turhaa. Ihmisillä on erilaisia armotuksia ja meidän tehtävät on niin kuin hyvinkin erilaisia. Mutta mä oon vakuuttunut siitä, että tässä maailmassa on ihmisiä, tai ainakin yksi ihminen, jonka vaan sinä voit tavoittaa. Sut on valmistettu niin kuin sitä tehtävää varten. Ja jos vaikka minä menisin häntä tavoittamaan, niin se ei toimisi. Se on tehtävä, jonka Jumala on sulle antanut. Ja kun mä tässä rukoilin, että mitä mä kuuluisi tänään puhua, niin mä koen, että Jumala halusi sanoa sen, että hän yksi päivä tulee palkitsemaan niin kuin sinun ja meidän kuuliaisuuden. Mä niin kuin ymmärrän sen, että kun me katsotaan ympärille, niin ainakin mua joskus, jos mä vaan niin kuin katon vaan ympärille, niin mua sitten rupeaa lannistaa se, että kun tuntuu siltä, että näkee välillä niin vähän hedelmää. Yrittää kertoa jollekin ihmisille ja tuntuu, että ei niin kuin ymmärrä mitä, niin kuin yhtään mitä puhut. Ja esimerkiksi siellä Joensuussa me ollaan, jotkut nuoret on kuullut niin kuin evankeliumin ekan kerran jo no, vuosia ja vuosia sitten, eikä he vieläkään niin kuin usko. Ja vaikka he miten sanoo, että niin kuin mä näen, että te olette erilaisia. Mä näen jotenkin, mä uskon, että he näkee Jumalaa jopa mun tai niin kuin jotenkin muiden uskovien elämästä, mutta se ei oikein oikeastaan mua lämmitä, koska mä silti näen sen, että he ei ole pelastunut. Mutta mä tiedän sen, että mä tuun yksi päivä saamaan palkan siitä, mitä mä oon tehnyt. Hedelmä on Jumalan käsissä ja jotenkin täällä on muutama ihminen, mä en edes niin kuin, en rupea osoittelemaan teitä, mutta kun mä katson tässä niin kuin, tänne näin, niin jotenkin Pyhä Henki vähän niin kuin valaisee teidät, että ihan erityisesti Jumala haluaa sanoa joillekin täällä, että sä tuut saamaan palkan yksi päivä taivaassa ja se palkka tulee olemaan suuri. Siinä vaiheessa kaikki se vaivan näkö, kaikki se mitä sä oot niin kuin, tehnyt ja miten sä oot uhrannut, niin ei se ei tunnu miltään sen rinnalla. Jumala on nähnyt sun vaivan näön. Ja niin kuin ne asiat, mitä sä teet, niin mä uskon, että Jumala on kutsunut sua siihen. Oon vaan siinä niin kuin kestävä. Älä anna periksi. Ihmiset voi lannistaa. Tuossa Aulis puhuu, että niin kuin ei-uskovat ihmiset saatto puhuu pahaa selän takana tai jotain sen jälkeen, kun hän oppi tai tuli uskoon. Mutta myös monet uskovat niin kun puhuu muissa selän takana ja yrittää lannistaa toisia näin. Ja ne ihmiset, jotka tekee paljon, niin monesti tavallaan joutuu kokemaan myös paljon sitä, että heitä ei ymmärretä. Mutta Jumala rakastaa sua ja niin kun haluan vaan rohkaista siihen, että pidä katse hänessä. Mä tässä etin, tai nyt löysinkin, Markus 10, 29 ja 30 sanoo näin. Totisesti minä sanon teille, ei ole ketään, joka minun tähteni ja evankeliumin tähden on luopunut talostaan, veljistään tai sisaristaan, äidistään, isästään tai lapsistaan tai pelloistaan, mutta ei saisi satakertaisesti taloja, veljiä ja sisaria, äitiä ja lapsia ja peltoja nyt tässä ajassa, vainon keskellä ja tulevassa ajassa, iankaikkisen elämän. Mä en ollut ennen edes huomannut jostain syystä tuossa, että siinä lukee, että tässä ajassa vainojen keskellä. Mutta jos ajatellaan, että Jumala lupaa, että hän jopa vainojen keskellä
antaa satakertaisesti enemmän. Mulla, kun mä teen jotain, niin kuin Jumala tai uhraan tai jotain, niin ei mulla ole motiivina se, että mä saisin siitä palkan. Ja mulle on monesti niin kuin vaikea edes miettiä sitä, että siitä saisi palkan. Mutta kuitenkin, niin kuin mä koin, että tänään Jumala haluaa sanoa, että te saatte siitä palkan, kun te uhraatte. Ja tässä sanottiin, että evankeliumin tähden luopunut talostaan esimerkiksi. Mä mietin sitä, että katson tätä hienoa kirkkorakennusta, että onkohan joku luopunut talostaan joskus tai pelloistaan. Että tämä on ollut tehnyt mahdollista. Mä en edes tiedä, mutta hyvin voin kuvitella. Ja samalla tavalla Jumala kutsuu meitä uhraamaan tänä päivänä. Jolle on paljon annettu, niin siltä paljon vaaditaan. Ja jolle on vähän annettu, niin siltä vähän vaaditaan. Jumala ei niin kuin pyydä meiltä jotain, mitä meillä ei ole. Mutta Jumala pyytää meiltä sitä, mitä meillä on. Ei sen takia, että jotenkin niin kuin Jumala sinänsä tarvitsi sitä, koska hän omistaa jo valmiiksi kaiken. Mutta hän pyytää sitä meiltä monesti ihan vaan niin koetellakseen meidän sydäntä. Ollaanko me valmiita antamaan kaikkemme? Auringon ne aseet itseä.